No niin, nyt päästiin todistamaan jotain todella salaista ja Pekka tässä vieressä kertoo vähän tarkemmin, mistä on kyse. Joo, eli kun taas on todennut tuonne Emma ESP-läkin kisoihin, niin tuossa tehdään nyt ensimmäisiä Euroopassa olevia ESP-18-sia Zorron passoja mennään. Ja niin haluan nyt liimaa tuohon kartion paikalle ja pölärikkiin menee, niin pääsee Tomi varmaan tänä iltana ja testailee vaan huomenna. Ainakin tänään paikalle, että niin, katsotaan Degertiä suuntaan. No. Mimmoiset päätteet tulee ohjaamaan? Päätteet pysyy tällä hetkellä samaan. Niin. Eli 106 kiloa osia päätteet ja 8 kappaletta. Kyllä. Joo, katsotaan vähän mitä sieltä suosta näkyy. Tämä on aika jyhkiä näköisiä. Ripparilla on korkua kyllä reilusti. No sillä on joo. Voitaan olla niin puuta nousella. Sinä taas tuli tuon murfin laki, että viimeisellä hetkellä niin osaat tulee kalleimmalla lentorahilla mitä löytyy. Niin, totta kai. Näinhän se menee. Semmoinen homma niin, että toivon, että paperikartio pysyy kasassa. Nyt on kuitenkin tuon TD-kartit, niin se on kuitu aika paljon seata mennä, että ne kestää kyllä melko suuria kotelopaineita mennä, että varmaan 107-203 kestää helposti. Siinä sen ihmeempi, että toivotaan, että pysyy kamppeet nipuussa. Tuon meillä sitten varalle on tuossa hiilikutukartiltakin on menee, mutta meillä jäi paketti tulemassa tälle päivälle aikaa sen verran kortilla, että se tulee se yksi paketti huomenna. Tehdään sitten hiilikutukartio siihen varalle mukaan. Jaha, vilkastas vähän, millaiset. Tämän näköisiä kikkuloita nämä on niinkö. No niin. Se kestää sitten vähän enemmän ekstremistää käyttöön. Näihin tarvitsee vaan ilmata yläripparit. Niin, kyllä. Ripparit paikalle, mutta. Kyllä vaan. Allupa osaa ne hommat kyllä mennä. Ei siinä se. Muistaako Allu yhtä montako passua kasaan? Hyvä kysymys. Jalan puolesta varmaan joku reippaat kolmosen. Joo. Hyvä. Jenkkipassujakin niillä on kysyntää ihan kohtuudella menneet. Niin. Onkin hinnakkaita, mutta on se komponentti on sitten viimeisen päälle. Siinä sen ihmeen. Kyllä vaan. Paljon siksi tommonen elementti painaa. Tuo Z3, niin onko se joku 35? Jotain sitä luokkaa. Joo. Nelonen menee sitten lähemmäs 4. Joo. Joo. En ole ollut markkinoita tehokkaampia neumoottoreita, mitä on. Tämä on nyt ollut, mitäköhän mä sanoisin, vuosi sitten, kun ne julkaisi uuden Z3 pannuja. Tämä mitä on testailtu, niin kyllä siinä luvut on noussut. Niin, kyllä. Luvut on noussut mennä. Käy. Sitten rupesin aattelemaan, että saapa nähdä natsailua, kun se passasi tuohon. Teki tuntuu, että näissä olisi pikkusen enempi kumia mennä niitä kaikille. No. Pikkusen on silleen, että on stiffimman tuntunut. Pitäisi Janne pitää näistä ripseistä, että osuuko omaa silmään vai? Joo, kerropas tyhmälle, että mikä näitten pointti on. Se mitä mä oon kuullut mennä, niin nämä ripsit on auttaa tavallaan, että elementin liikerataa kasvaa heti reilusti pidemmäksi. Niin. Niin tämä pitää niin tämän ripparin kasassa, se rupeaa menneen torksille ja sitten samalla tukee sitä hyvää ripparia menneen. Näitähän on valmistettu semmoista foamistakin, että
Joo, kyllä. Et nää on nyt niinku, tai itse asiassa näähän on kans jo materiaalia. Tarkkaan kun tunnustuisi menneen, niin tämä on niinku, tuota niin, paljon vähän sen kovempaa. Joo, niin joo. Niinhän sitten tulevankin joo. Helmiäpää tuo, se on semmonen foamikosaari. Kyllä, kyllä. Jännä nähdä, miten nämä pysyy nipuun. Ja niin. Liikevaraan osa, mitä en ole ilmoittanut yläripparille, niin se on niinku mekaanikin ja muu. 11 senttiä niinku estää. No se alkaa piisaamaan jo. Joo. Sitä liikettä ottaa. Erittäin näissä on vielä se hyvä puoli, että mitä nyt on ollut markkinoilla näitä makkaraversioita sun muuta, niin tässä on silleen, että liikevaraa samaan verran, mutta sitten tuota, niin kartiopintala säilyy. Ja niin, niin kyllä, kyllä. Se ei syö sitä pois. Niin, kyllä. Aivan. Vio. Oho. Syöstä luulta tämmöinen. Vähän, miten nyt sanoa, ei nyt elegantin, mutta vähän ainakin highlightia. Kyllä vaan. Noitakin on tosiaan DD-llä, niin mutta on, mutta saa niinkö, lähdetään niinkö hiilikuitokartioon ja noin, niin se saa eri värisiä. Niin, niin, aivan. Se on mennyt, saa punaista ja hopiaa ja sinistä ja toinen, niin se oikeastaan ihan mitään väriä vaan punaista. Punaista löytyy kans. Se maa homma pöläärässä, että niitä on 10 tuumasta ja 7 tuumasta ja 6 tuumasta. Saatiin mennä, että pystyy kustomoimaan oman passonsa. Meillä nyt on silleen, tuota, minne allu pulamistaa kaikki nämä passot kyllä nippuun, niin saa aika lyhyelläkin varoitusajalla tehtyä. Sitten mennään tuota, semmonen kustomielementti. Ne voi olla vaikka sinistä karteita ja punaista pölykuppia. Niin, niin. Mikäs merkitys sulla on, että jos tietyn kokoiseen elementtiin vaihdetaan vaikka isompi pölykuppi, niin mitä se vaikuttaa sen toimintaan? Tuo on hyvä, kyllä se on mä veikkaan, että se on eri makuuppi siinä. Niin. Tuo on vähän kiikun kaaku, että mulla itsellä on mielipiteessä sille, että jos pöläri on hiukan pienempi, niin se saattaa olla, että tulee pikkusen enemmän herkkyyttä. Okei. Tuota, niin siinä voi olla, että se kartiopinta-ala on pikkusen kasvaa kokonaisuudessa. En tiedä, ei ole tullut itse testattua ikään. Niin, niin. Se tekee, että ainahan se muuttaa, jos pöläri on pienempi tai isompi, niin soundi ainakin. Ja kyllä, kyllä. Sama homma, että onko hiilikutukartio, että onko se tämmönen kirkas versio esimerkkinä menneen, vai onko se kuiva versio, niin silläkin oma vaikutuksella verrattuna paperiin. Niin, niin. Paperikartio yleisimmiten omien kokemuksen perusteella, niin soundillisesti on se paras menne. Semmoinen homma. Tuossa meillä on tosiaan tavallaan tämä hyllyalue, niin siellä on niin DD noita jenkkipassoja osia, että siellä rumpuja, moottoria on ja kaikki noita, ja sitten kaikki nuo nipparipaketit, ne tulee meille tämmöisen ihan leikkaamattomana osina tulee, ja näistä sitten tehdään joko kolmosen kelalle tai nelosen kelalle tehdään sopivaksi. Niin, niin, kyllä, kyllä. Tuolla leikkaa ne täällä menneet. Kolme lankaa menee tuota niin, niin puhekelalle, että sinne kyllä kestää tehua oli reilusti sisältä. Joo. Ei ole 30 kilowattia tai ongelma TP-tä, niin se on niin, niin. Hyvinä langat niin kuin ihmisen ihmeempiä.